kylän syntymisen myötä, niin on selkeä tavoite, että meidän pitää pystyä henkilöstömäärää pienentämään tämän valtuustokauden aikana. Ja se on aika iso määrä, 400 henkeä oli meidän YT:ssä ensimmäisessä vaiheessa, ja sitä tässä juuri kaupunginvaltuusto eilen iltana ja yönä pohdiskeli ja kutakuinkin yksimielisen esityksen sai. Isoja asioita ja uusia asioita, nimenomaan YT-asiat kunnissa on ne sitten missä tahansa. Niin siellä Jyväskylän ympärillä tosiaankin on näitä kuntaliitoksia tapahtunut melkoista vauhtia. Kannustatko siihen myös täällä? Tässä nyt on päätöksiä kohta tehtävä. Minä en halua olla minä neuvonantajana sinne tässä paikkakunnalle, niin Kimmo Jarva joukkoinen osaa tehdä viisaita päätöksiä ja hallituksessa. Mutta varmasti rakennemuutokset koskettaa koko Suomea.